Terveisiä Oulusta. Tosiaan äänessä on Jukka Miettunen, Digiman hankkeen Oulun hankepäällikkö, ja mulla on sitten tuoteomistajuus ja vastuu sitten tiedolla johtamisesta ja hyvinvointiosiosta. Meillä on jokaisella hankepäälliköllä joku oma vastuualueensa tässä hankkeessa. Ja lähdetään liikkeelle nyt ensin siitä, mistä tässä koko hankkeessa on kysymyksessä. Eli tässä on nyt tekeillä merkittävä kansallinen ekosysteemi, oppimisen ekosysteemi, jota on nyt tekemässä tällä hetkellä 7 kaupunkia, eli Oulu, Vantaa, Espoo, Lahti, Jyväskylä ja Turku. Ja lisäksi meillä on sitten yhteistyökumppanina tässä Kuntaliitto ja Kuntien Tiera. Ja hanke on tosiaan lähtenyt liikkeelle alun perin Vantaan aloituksesta vuonna 2019. He saivat siihen rahoitusta Business Finlandilta ja laittuvat siihen omaa rahoitusta. Ja saman tien alkoivat houkutella mukaan muita kaupunkeja. Aluksi lähti 5 ja myöhemmin 2 muuta kaupunkia mukaan. Eli 7 kaupungin voimin 11 miljoonan euron hankkeella tätä viedään eteenpäin. Ja jos lasketaan väkiluvun perusteella nämä 7 kaupunkia, niin tämä kattaa tällä hetkellä 25% Suomen väkiluvusta. Ja jos lasketaan oppilasmäärällä, niin ollaan lähempänä 30%. Ja hanke on tällä hetkellä suurin piirtein puolessa välissä, eli meillä on tällä hetkellä kehittämis- ja testausvaihe menossa. Ja joistakin palveluista on jo täällä olemassa makupaloja ja käyttöliittymäprotoja ja niin edelleen. Ja ensi syksynä alkaa sitten isompien pilottikoulujen osalta pilotointi. Samalla kun alkaa tuon lukuvuoden 23 lukuvuoden suunnittelu, ja varsinaisesti se pilotointi alkaa sitten, kun lukuvuosi 23-24 käynnistyy, niin silloin meidän pilottikoululla on kaikki palvelut käytössä. Eli tällainen hanke on tässä käynnissä nyt. Ja mitäs tässä tehdään sitten? Tässä on meidän palvelukuvaus. Eli jos lähdetään tuota ylhäältä liikkeelle, niin siellä on tietysti meidän käyttäjäryhmät, eli siellä on opettajat, huoltajat, oppilaat, rehtorit, opettajat, koulusihteerit, sitten on hallinnon väkeä, koulutuksen järjestäjä ja niin edelleen. Ja kaikille näille on sitten olemassa pääsyhallinta, eli tämmöinen kokoava käyttöliittymä, eli yhdellä käyttäjätunnuksella ja salasanalla pääsee näihin kaikkiin palveluihin käsiksi sitten, mihin sulla on oikeus. Palvelut on jaettu 3 osaan, eli omat palvelut, yhdessä kehitettävät palvelut ja kaupalliset palvelut. Ja täällä vasemmalla olevat siniset omat palvelut, eli opetuksen suunnittelutyökalu, vuosisuunnittelu ja oppilaitoshallinta, niin nämä tehdään hankkeen omiin voimin, ja IPR jää myöskin sitten hankkeen jälkeen omistajille, eli näille 7 kunnalle ja myöskin Kuntien Tieralle. Ainoana poikkeuksena on tämä opetuksen suunnittelutyökalu. Se on kilpailutettu ja sitä tekee meille turkulainen Bean Bakers-niminen yritys. Sitten tuossa keskellä oranssilla olevat yhteiset palvelut, yhdessä kehitettävät palvelut, tehdään sitten yhdessä meidän yhteistyökumppaneiden kanssa, jotka on kilpailutettu. Luku- ja työjärjestykset toimittaa meille itävaltalainen Untis, jolla on 26 000 koulua. Muistaakseni 52 maassa tällä hetkellä olemassa hakeminen ja päätöksenteko, joka on tällainen sähköisillä lomakkeilla tapahtuva hakeminen ja päätöksentekomekanismi. Se tehdään Fujitsun kanssa ja kodin ja koulun yhteistyö, tämmöinen viestintätyökalu, vuorovaikutus, kasvatuskumppanuustyökalu tehdään sitten porvoolaisen Heiler-nimisen yrityksen kautta. Sitten äärimmäisenä oikealla on sitten tämmöiset kaupalliset palvelut, eli mikä tahansa yritys tai kumppani voi liittyä tähän ekosysteemiin ja tuoda omia tuotteitaan ja palveluitaan sitten joko ilmaiseksi tai myytäväksi sitten markkinapaikan kautta niille kunnille, jotka niitä palveluita haluavat sitten ostaa, ja Digivan on sitoutunut rakentamaan tähän välille sitten rajapinnat, että se liittyminen onnistuu mukavasti. Ja siellä voisi olla esimerkkinä sellaisia palveluita kuin arviointiin liittyen vaikka Gridi, sitten oppimisympäristöihin liittyen Office 365 tai Googlen palvelut ja monta muuta asiaa. Ja alimmaisena tuolla on sitten Digivan alusta, johon tallentuu sitten meidän kaikki ydintiedot, tietovarastot,
ja sieltä on sitten rakennettu integraatiot sitten kuntien omiin palveluihin, kuten HR:ään ja talouteen, ja sitten myöskin meille koululle tärkeitä palveluita, kuten koskitietokanta ja niin edelleen. Eli integraatiot löytyy joka suuntaan ja turvallinen tallennus näille asioille. Ja sitten, koska kohderyhmänä on opettajat, niin olen poiminut täältä meidän palvelusta nyt sellaiset asiat, mitkä koskettaa ehkä eniten opettajia. Pureudutaan vähän tarkemmin tuohon kodin ja kouluyhteistyöhön, opettajan opetuksen suunnittelutyökaluun, luku- ja työjärjestyspalveluun, ja sitten pohditaan hieman, mitä se tarkoittaa tiedolla johtaminen ja oppimisanalytiikka tässä viitekehyksessä. Kodin ja kouluyhteistyötä tehdään tosiaan tämän Hailer-yrityksen kanssa. Siinä on tavoitteena saada tämä kodin ja koulun välinen sähköinen viestintä yhteen paikkaan ja hyvinkin vuorovaikutuksellinen työkalu sitten, jotta saadaan oppimisesta läpinäkyvää. Huoltajat ovat koko ajan selvillä, missä oppimisessa mennään, mitkä on tavoitteet, miten on arvioitu ja miten on aiottu arvioida, niin edelleen. Käyttäminen on todella helppoa. Se on semmoinen mukava, vähän joku on sanonut sitä tällaiseksi WhatsApp-tyyppiseksi viestintätyökaluksi. Kohta saatte luoda oman käsityksenne siitä. Ja tätä kautta tulee myöskin erilaiset automaattiset notifikaatiot sitten tehdyistä päätöksistä. Jos oppilas on vaikka kuljetusoppilas ja vanhemmat ovat hakeneet kuljetusetuutta, niin tätä kautta tulee tieto sitten niistä sitten kätevästi oppijalle ja huoltajalle, kuten myöskin erilaiset tukeen liittyvät asiat, koulunkäyntiin liittyvät muistutukset ja niin edelleen. Kaikki tapahtuu sitten tätä työkalua käyttäen. Ja tässä on nyt tämmöinen, tässä vaiheessa vielä aika karu kuvaus sitten siitä, miltä se työkalu voisi näyttää sitten. Mutta tuolla vasemmalla pystytään luomaan sitten erilaisia ryhmiä. Jos opettaja haluaa perustaa jonkun luokkaryhmän, niin se onnistuu tosi nätisti siinä. Myöskin koulun sisäinen viestintä eri ryhmineen onnistuu tässä. Tätä voidaan antaa käyttöön myöskin tuota soveltuvin osin vaikkapa johonkin leirikoulutoimikuntaan ja niin edelleen. Ja tähän on olemassa myöskin mobiililiittymä sitten, jota oman veikkaukseni mukaan tullaan käyttämään sitten huomattavasti enemmän kuin tätä pääteversiota. Sitten opettajan polku, eli tämä opetuksen suunnittelun työkalu, niin siinä me tavoitellaan parempaa tukea opetuksen ja arvioinnin suunnittelulle. Siinä pyritään myöskin ottamaan paremmin huomioon oppijan yksilölliset tarpeet ja hyvinvointi. Ja sitten, kuten äsken mainitsin tuossa Hailerin yhteydessä, niin pyritään saamaan myöskin avoimuutta ja sitten läpinäkyvyyttä tähän kodin ja koulun yhteistyöhön ja myöskin sitten huoltajien osallisuuden lisäämistä tähän. Ja tietysti opettajan työn laadun parantamista tämmöisellä hienolla suunnittelutyökalulla. Tässä on nyt sitten palvelupolku, eli kuvaus siitä, miten tapahtuu se opettajan opetuksen suunnittelu siellä työkalussa. Eli opettaja kirjautuu tietysti digivaniin ja yhdellä käyttäjätunnuksella ja salasanalla, ja ne työkalut ovat välittömästi käytössä. Ja sen jälkeen opettaja pääsee joko yksin tai yhdessä jonkun toisen opettajan kanssa tai opettajatiimissä suunnittelemaan tämmöistä opetuskokonaisuutta ja pystyy hyödyntämään joko aiemmin tehtyä tai jonkun toisen opettajan aiemmin tehtyä suunnitelmaa, jonka hän on antanut kaikkien käyttöön. Ja se pystytään sitten laittamaan pohjaksi tähän suunnitteluun. Ja opetussuunnitelmatiedot ja tavoitteet tulevat sitten opetushallituksen e-perusteista, johon kaikki hankekunnat ovat tehneet omat osuutensa, ja siitä rakennetaan integraatiot sitten tähän opetuksen suunnittelutyökaluun. Ja sieltä saadaan sitten ne tavoitteet ja kuvaukset sitten siihen. Ja sen jälkeen opettaja voi tehdä kuvauksen siitä aihealueesta, määritellä oppimistehtäviä, kuvata ja valmistella, miten se arviointi tapahtuu, ja näyttää se sitten oppijalle ja huoltajalle automaattisesti. Sen jälkeen opettaja voi avata sen kaupallisten palveluiden osuuden ja hakea sieltä vaikkapa kustantajan tarjoamaa sähköistä materiaalia ja ottaa käyttöön vaikkapa Teamsin tai OneNotein sieltä O365-palveluista ja
kaikki ryhmät, mitä sinne on tehty ja kaikki tuotokset, mitä ne oppilaat on tehnyt, niin ne on sitten tuotavissa tähän opettajan työkaluun pohjaksi kaikelle arvioinnille. Ja sen jälkeen se voidaan ikään kuin toimeenpanna se oppimistehtävä, oppimiskokonaisuus ja saattaa loppuun ja arvioida. Sitten opettamisen kannalta tässä opettajan polussa on olennaista se, että nämä palvelut ja oppimisympäristöt on helposti saatavilla. Kertakirjautuminen säästää aikaa ja tietoturvallisuutta. Ei tarvi pomppia ees taas eri systeemeissä muistella, että mitkä ne salasanat ja käyttäjätunnukset olivat. Eli ne on nyt sitten näppärästi siinä saatavilla. Ja kuten aikaisemmin mainitsin, niin tämä mahdollistaa nyt tämän yhteisopettajuuden, tiimiopettajuuden. Eli nyt on digitaaliset työvälineet, jotka oikeasti tukee tätä yhteistä suunnittelu- ja arviointityötä. Ja tätä kautta, kun ollaan yhdessä palvelussa, niin opettajilla, huoltajilla, tiimillä on selkeä ja ajantasainen kuva oppijoista ja opetuksesta, missä mennään, mitkä opetusryhmät on, ketä oppijoita siellä on, millainen päivän työjärjestys on, ketä on paikalla läsnä. Ja tätä kautta pystytään tekemään myöskin tuntimerkintöjä sitten oppimiseen liittyen. Ja hienoa tässä työkalussa on myöskin se, että samalla kun teet niitä oppimiskokonaisuuksia, niin sä voit varata tiloja, musiikkiluokkia, liikuntasalia, jotain muuta avointa oppimisympäristöä, laitteita, musiikkilaitteita, läppärikärryjä, jotakin Steam-välineistöä ja niin edelleen. Ja luoda myöskin erilaisia tapahtumia, jotka voit kytkeä sitten lukujärjestykseen, muun muassa retkipäivät. Kaikki nämä näkyy sitten välittömästi ja automaattisesti myöskin huoltajille ja oppijoille. Ja yhdistää se siihen moderniin viestintätyökaluun, jota tehdään yhdessä Hailerin kanssa. Eli Digivan kokoaa yhteen kaikki opettajan tärkeät digitaaliset työvälineet. Sitten muutama sana luku- ja työjärjestyksistä. Sähän ei ole opettajan asia siinä mielessä tehdä sitä, vaan se on rehtori tai joku muu apulaisjohtaja, joka niitä lukujärjestyksiä tekee, mutta opettajan tehtävänä on sen sijaan tehdä toivomuksia ja kommentoida sitten niitä tehtyjä lukujärjestyksiä prosessin eri vaiheissa. Ja tässä taas tavoitteena on se, että lukujärjestykset voidaan toteuttaa hallitusti ja kuunnella henkilökunnan ja oppijoiden toiveita ja tavoitteita. Ja erinomaisesti tässä on myöskin tällainen älykäs optimointi, eli tämmöinen manuaalinen laatikkoleikki lukujärjestyksen tekijältä jää kokonaan pois. Lukujärjestyksen tekijä pystyy asettamaan sinne tiettyjä rajaehtoja jonkun opettajan osalta. Esimerkiksi joku opettaja on toisella koululla vaikkapa maanantai, niin hälle ei kiinnitetä tunteja siihen ollenkaan. Jotkut tunnit täytyy olla kaksostunteja, jotkut tunnit tehdään yhdessä jonkun toisen opettajan tai luokkaryhmän kanssa. Tällaisia reunaehtoja pystytään sinne asettelemaan ja sen jälkeen käyttämään tämmöistä optimointityökalua, joka lyhentää sitä loppupäästä kyllä aika rajusti sitä käytettävää aikaa siihen. Ja sitten jos ei tekijä ole tyytyväinen, niin se optimoinnin voi tehdä monta kertaa uudestaan tai korjata niitä asioita manuaalisesti. Eli todella mukava työkalu on tulossa tässäkin. Ja tässä on yleiskuvausta siitä, eli pohjatiedot tuodaan sieltä Digivanin ydintiedoista. Sen jälkeen aletaan optimoimaan, sijoittelee ryhmiä ja jaksottamaan. Ja siinä vaiheessa voidaan sitten käyttää tätä sen hetkistä työvaihetta niin kommentoitavana henkilökunnalla, oppijoilla, jopa huoltajillakin, mikä on koulun toimintakulttuuri. Ja sitten mikä parasta, jos sinne tapahtuu reaaliajassa jotain muutoksia, niin ne pystytään tekemään ja niitä oikeuksia pystytään antamaan myöskin opettajille. Tällä pystytään sitten huolehtimaan, jos meillä on koululla jotakin tiettyjä tapahtumia tai tilaisuuksia. Tätä pystytään käyttämään varauskalenterina myöskin siihen. Ja sitten kun tehdään seuraavaa lukuvuotta, niin olemassa olevaa lukujärjestystä ja työjärjestystä voidaan käyttää pohjana sitten seuraavalle vuodelle. Ja tässä on nyt tämmöinen saksankielinen kuvio. Mä en parempaa tässä vaiheessa saanut vielä tähän, että miltä se voisi näyttää sitten siellä lukujärjestyksen tekijän silmissä se työkalu. Sitten viimeisenä tiedolla johtaminen.
mitä se tarkoittaa opettajan kannalta. Ja tähän lähtee ihan nyt tältä valtakunnan tasolta hallitusohjelmasta, eli siellä on teemana osallistava ja osaava Suomi, missä on lupaus tietopohjoisesta politiikasta. Eli kaikki perustuu tietoon ja sen perusteella arvioidaan vaikutteita ja koitetaan saada vaikutteisuutta sitten päätöksentekoon. Ja syvä yhteistyö tiedeyhteisöjen kanssa. Ja miksi sitä tietojohtamista tarvitaan kunnissa ja sivistyspalveluissa? Kuntaliiton sivistyksen suunta asiakirjasta, siellä sanotaan hienosti, että sivistyspalvelulla edistetään ja ylläpidetään hyvää sekä ratkotaan ja ehkäistään ongelmia. Ja tartun nimenomaan tähän ehkäistään ongelmia, eli me tarvitaan sellaista tietoa etukäteen, jolla me voidaan etukäteen havaita ja tiedostaa jotakin tulevia ongelmia sen sijaan, että rakennetaan niitä, ratkotaan niitä nyt tässä ja nyt, jolloin se saattaa olla liian myöhäistä. Eli tehostetaan päätöksentekoa, rakennetaan yhteiskunnallista kyvykkyyttä, kehitetään osaava ja kilpailukykyistä työvoimaa. Ja opettajalle saattaa kuulostaa hieman etäiseltä tiedolla johtaminen, että se kuuluu varmaan jollekin data-analyytikolle tai rehtorille tai opetuksen järjestäjälle ja niin edelleen. No, tiedolla johtaminen ei tulevaisuudessa ole enää irrallinen juttu, vaan sitä tietoa tarvitaan myöskin siellä ihan ruohonjuuritasolla opetuksessa. Puhutaan tämmöistä oppimisanalytiikasta ja hyvinvointitiedosta. Ja sen takia meidän täytyy yhdessä miettiä, että millaista tietoa me tarvitaan, ja millaista hyvinvointiyhteiskuntaa me ollaan rakentamassa. Eli jatkossa me kaikki ollaan tiedolla johtamisen asiantuntijoita. Siihen meidän täytyy valmistua ja valmistautua, ja siihen meitä täytyy myöskin valmentaa. Ja jos mennään siihen opettajan tärkeimpään tiedolla johtamiseen työkaluun, niin puhutaan tämmöistä oppimisanalytiikasta. Tämähän ei ole mitenkään uusi asia, mutta siihen on tullut nyt uusia työkaluja ja uusia mahdollisuuksia sitten parantaa. Ja oppimisanalytiikkaan käytetään silloin, kun halutaan selvittää jotakin. Halutaan selvittää vaikkapa, millaista vaikeusastetta näillä tehtävillä on. Sopiiko nämä tälle ryhmälle, tälle ikätasolle, tälle oppilaalle. Se voi olla oppilaan osaamiseen liittyvä kysymys. Se voi olla kysymys siitä, että miten me suunnataan tukea, miten me resurssoidaan sitä tukea. Ja jotta me tähän kysymykseen voidaan vastata, niin meidän täytyy pohtia, millaista dataa tulee kerätä ja analysoida, mistä sitä saadaan, millä keinolla sitä saadaan, saako sitä ylipäätänsä kerätä, mitä sanoo meille tietosuojasäännökset ja niin edelleen. Ja sen jälkeen kuvaan astuu sitten se analytiikka ja nämä tiedot ja tämä data on mahdollista visualisoida sitten johonkin sitten luettavaan muotoon. Ja sen jälkeen miettiä, että millaista informaatiota tämä analyysi tuotti ja mitä me päätöksiä me tehdään sitten tämän tiedon mukaan. Ja hyötyhän tässä on se, että se mahdollistaa varhaisemman ja tehokkaamman reagoinnin esimerkiksi oppimisen haasteisiin tai resurssivajeisiin. Miten sitten Digivan ekosysteemi voi auttaa tässä sitten eri tasolla? Ja tässä on jälleen kerran nämä Digivanin käyttäjäryhmät, eli oppija ja huoltaja, opettaja, rehtori, opetustoimen johto, sitten se ylin taso, eli kansallinen taso, eli opetus- ja kulttuuriministeriö, opetushallitus ja tutkimus ja niin edelleen. Lähdetään liikkeelle tätä oppija- ja huoltajan tasolta, niin täältä saatavaa tietoa voidaan tietysti käyttää sen oppilaan hyväksi, joko oppilaalle itselleen näytettävänä palautteena tai sitten opettajan toiminnan kautta, sen jälkeen kun se indikaattori tulee sieltä datasta. Ja tätä kautta me voidaan parantaa sitten oppilaan suoriutumista, motivaatiota ja ennen kaikkea parantaa se oppilaan hyvinvointia. Ja opettajan kannalta opettaja saa tukea omalle työlleen, tietoa siitä, missä oppilaat ovat menossa, mitä he ovat tehneet, mitä he ovat suorittaneet, millaista osaamista siellä on osoitettu. Ja toisaalta sitten tietoa, että mitä mä voisin tehdä sen oman opetustyöni ja opetustapani hyväksi, mihin sitä tulisi, miten sitä tulisi kehittää ja sitten rehtorin näkökulmasta, että miten sitä voitaisiin ohjata eteenpäin. Ja hyötynä on se ongelmien aikainen tunnistaminen ja oppimis- ja opetusprosessin parempi tuntemus. Ja sitten rehtori ja opetustoimen johto, eli nämä päättävät tahot, niin he saavat sitten tietoa tämmöisistä alueellisista
puhutaanko segregaatiosta, me voidaan esimerkiksi tietää, millainen sosioekonominen tilanne meidän koulun alueella on, minkälaisia perheitä meidän alueella asuu, minkälaisia mahdollisia preventiivisia ongelmia sieltä on löytynyt. Ja silloin me voidaan tehdä tämmöisiä resurssin suunta, positiivista diskriminaatiota, eli suunnata resurssia sinne, missä sitä tarvitaan, sen sijaan, että me jaettaisiin sitä resurssia tasapuolisesti kaikille kouluille ja kaikille alueille. Ja sitten tietysti saataisiin selville henkilökunnan ja oppilaiden hyvinvoinnista. Ja sitten kansalliselle tasolle, sieltä mistä ne meidän rahoitukset tulee, niin saataisiin semmoista big dataa, eli laajaa kansallista dataa sitten, että et voidaan myös resursseja suunnata sitten tämän perusteellakin huomattavasti paremmin. Tässä oli lyhykäisyydessään minun esitys.